Terve, niin me ollaan täällä Miikkusen ja Tomiaksen luona, vai Kattokaa tänne, kotona. Kuvattaaks? Tossa on Miikku Tää on Miikku Simpola, tilatkaa mun kanava. Ette tilaa. Huono. Tilatkaa etuPVP, se on toinen akkontti. Lähdetään skeittämään, mä en osaa yhtään skeitata. Se on mun skeittilauta. Ei se oikeesti. Saatana. Tossa on mun pikkuveljet Taatu ja Maunu. Ota! PVP, oot kiinni jos saat. Saatana. Varkaan päästä, Ei tuu koittaa ottaa mun lautaa. No sitähän mä haluan koittaa. Et. Saatana. Juu. Ää, mua. Maruis. Toinen käsi on mun. Mä näytän millaista keikataan. No niin, Miikus. Tutorial miten tehdä kickflip. Onko te kääntyy liikaa? Ei se osaa. Ei osaa minäkään. Okei, uusiksi toi vähän feilas. Katsokaa. Oh, nice. Good job. Mäkin haluan koittaa. Onko? Jos mä saan sun päähän. Ei. Lol. Anna. Lauta, mä haluan koittaa. Se oli joku kipeä. Joo. Lähdetään pyöräilemään. Nähdään kohta. Saatana Jasmus, sä saat nyt turpaas. Juokse pikkupoika, vitun neekeri. Juu, lähdetään skeittaa. Ei skeittaa kun pyöräillä. Ai skeittilataan. Okei. Mä olen lähes. Okei, lähdetään kuitenkin skeittaa. Oi! Kickflip melkein! Ei ihan. Mä en nähnyt sua tehdessä. No niin, sit lähtee. Olisiko tää jossain asunut? Pitää me etu PVP kickflip. Saatana. Saatana itse. Saatana. Oi vittu, mä en osaa skeitata. Saatana, siinä oli. No niin sit lähtee epic kickflippi. Fiu! En minä heitä se, mä heitä se kunnolla. Väistäkää! Kuvaakse? Joo. Oi, meni kickflippi. No niin, heit se autotiellä. Oi! Saatana. No, lähdetään pyöräillä. Kattokaa. No, potkaisi. Lähdetään pyöräillä. Mut siinä on renkaat. Jippi, pyöräillään. Mä oon yhdellä kädellä. Eti se mene kouluun. Sitten laitetaan suuntaan. Ja mulla ei sama pyörä. Kovasti kansikaverit. Prankit. Joo, vähän jossain vaiheessa. Hei, heitetään Jasmus ton missä. Tää pitää se tablettiis. Ja myös Oikeesti. Lännikin. Mitä oli? Lännikin. Sama, Lenni ei oo meidän perheen jäsen. Mitä? Mitä me teette? Ja, Miikus,
Mulla on idea. Hei, Miikus, heitetään Jasmus tän. Miikus, laitetaan Jasmus tän. Mä muuten vein 5 euroa tuolla. Mä muuten käyn nopea hakemaan. Ai tän. Tuolla 5 euroa. On. Juu, Miikus sai se. Joo, täällä on muuten viikateet. Juu, senkin vois näyttää tossa noin. Mä menen hakee se 5 nyt. Nyt kattaa. Mitä tuolla on? On tosi välistä pois. Lenni, tossakin pois sieltä. Niin joo, mä saan sitä paremmin. Jos sä haluat tulla, sä voit tuolta käydä kattoo, se näkyy siitä. Ei ole mitään. Onpa. On täällä. Jasmus, tuu! Jasmus, sulla on pienempi käsi. Sulla on pienempi käsi, sun pitäis saada se tuolta välistä. Mitä saa se tuolta välistä? Mistä? Tuolta välistä, pissu kätessä. Mä vaihin vähän istu sun vielä. Eiku, mä otan tässä, mä katon, et ne ei pidä sitä kiinni, kato. Mä katon, et ne ei pidä sitä kiinni. Mä oon tässä, Jasmus. No mä voin tulla sun kans sit. Hei, Mä voin tulla sukaan. Mä suuntaan. sopiiks? Arto ja Miikus tulee sukaan. Ok. Älä mene tuolla. Tuu. Se on tuolla välissä. Missä? Nähdään pian uudestaan. Me lenni vähän sinne päin, me katsotaan. Ei. Oi. Sattuko Sinttu? Joo. Sattuks Maanu sun? Ei oo. Mikä siellä nyt oli? Älä lait sitä oveen kiinni. Ei se laittanut. No Jasmus, siinä menee koko ajan. Ja Miikus, please. Se on Miikus. Please. No tuli sano silleen, että mä ja Miikus, niin. Please, mä ja Miikus. Mä ja Miikus, joo. Sovitaan. Mä ja Miikus. Maanu, mene pois siitä edestä. Me laitetaan tää kiinni. Pistäkää ovi. Niin, laittakaa sun ovi kiinni. Älkää pistetä. Pistäkää! Älkää Me hoko- pistetään. Me avataan sitten, kun se sanoo. Juu, hyvä. Pisty. Ihan tule. Se on minä ja Miikus. Niin just minä ja Miikus ollaan täällä. Niin minä ja Miikus. Tää rekordaa koko. Tässä on paremmin. Tässä on Inno! Oikeesti, laittakaa sen kiinni! Laittakaa! Me otetaan seuraavaksi viikate käyttöön. Me otetaan seuraavaksi viikate, jos te ette oikeesti nyt lopeta. Laittakaa se kiinni. Laitatte te. En mä saa sitä näin. Avatkaa se! Pistää sitä loppuun. En mä se. No niin, laittakaa se kiinni. Oikeesti. En mä se. Oikeesti, Aatu. Laittakaa se lukkoon. Ei me vaan pistää. Tarvitaanko tähän joku saha, että me saadaan se? Mä laitan. Okei. Jasmus, päästäkää sitten. On jo. Hyvä. Päästäkää sitten, kun me sanotaan. No mä testaan vielä, onko se on se. Mä näin sen. Vitsi, täällä on pimeä. Ota se, mä voin kuvata. Joo. Joo. This is recording. Dun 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 dun. I'm a wrecking ball. Tulkaa joku tähän reijalle. Aatu, tuu reijalle. Eipä. Mä rekordaan sua. Se on kyllä Miikus, ketä rekaa. Niin. Avatkaa se!
viikatetta. No ihan sama, avatkaa se nyt vaan jotenkin. They see me like a wrecking ball. Me voidaan vaikka avata sitten tällä viikotella. Me avataan se nyt tällä viikatteella. Laittakaa. No niin. Terve. Surprise. Surprise, motherfucker. Pistä sinä kiinni. Vielä usko. Dyn, dyn, dyn. Tiip. Usko itse vielä. Mä en uskonut. Mä juotsin pakoon, mä otan sen. Siinä on Manu te PvP, A tutte PvP, E tutte PvP ja Sinnea tedi PvP, Miiku Simbola Pau. Okei, sä saat nyt rekaa. Sä saat nyt rekaan taas. Joo, otetaan pikkutauko. Eipä. No niin, mä olin siellä yksi. Ketä nyt uskaltaa? No niin, ketä nyt uskaltaa? Minä jos mä otan boksissa. Sä menet. Ei. Aatu menee sinne. Viikoksen jälkeen Aatu. Viikos vai mitä, että sun jälkeen Aatu? Mitä? Sun jälkeen Aatu. En mä tiedä. Vitsi Aatu on nössö. Niitä te jätätte, mutta te tokaata pyydätte mua menee. Ai Eipä. Miitus ei tuu pyydä. No ei me sua jätetä. Taas vaan pyydä. Vai en mä pyytänyt, mä sanoin, että ei me sua jätetä. Okei, nähdään seuraavaksi. Missä? Hei tyyppi, tästä on kiva juttu tässä boksissa. Oi se, tuu pois. Tuu pois. Mulla oli tosi kiva juttu. Onko mennään? Nähdään nyt tulee pikku juttu huomisesta, eli huomenna saattaa tulla my day, mutta mä en oo siitä vielä. Siinä on meidän robotti Ruttunen. Täällä on robotti Rottonen. Mulla on iso pää, koska isot aiot. Siellä menee robotti Ruttunen. Ottakaa kiinni, jos saatte. Se olisi joo, moro.